Moro kaikki ja tervetuloa Lukku 2 joulukalenteria. Ja tänään olisi luvassa lapsuuden lempparit 5. Tää on yksi pitkä jatkuneemmista sarjoista mun kanavalla. Ei silleen, että eniten jaksoja, vaan silleen, että niinku on pysynyt pisimpää ilman, että niinku on niinku kyllästynyt siihen sarjaan. Täällä niinku M-Copin kanssa kävi aika nopeasti, että kuukauden mä sitä tein, tai niinku pari viikkoa tein sitä ja sitten kyllästyin jo. Päätin aloittaa vahvasti täällä tokaluukkoon lapsuuden lempparit, niin näette, että joulukalenteri tulee olemaan jotain eeppistä. Jos tokaluukku on lapsuuden lempparit. Ekana on tämmönen kirja nimeltään Muru ja Muttari. Mulla taisi olla toi kirja ekana myös viime jaksossa. Muru ja Muttari mulle on luettu, kun mä oon ollut joku niinku 1- ja 2-vuotias niinku tosi nuorena. Maailman simppelein kirja, tämmönen niinku pahvisivut. Ei ole montaa sivua edes. Et jos haluatte jostain syystä lukea ton, niin siinä se oli. Tää oli siksi mun lempari, koska tää mutteri on alussa tässä niinku tälleen niinku pyykkinarru tälleen niinku surullisena. Sitten kun se tulee sisään, niin sit se niinku lohdutetaan, sillä annetaan kaikkea piparia ja niinku sit se pääsee lämpimään nukkumaan. Semmonen oli Muru ja Mutteri. Lyhkäinen kirja, mutta tykkäsin tosi paljon, kun olin pieni. Toinen lapsuuden lempari on ihan vaan Legot. Mulla oli lapsuuden lempparit kakkosessa tämmönen niinku Lego-leikki, mut mulla ei ollut lapsuuden lemppareissa vielä suoraan itse Legoja. Mä leikin Legoilla ihan törkeästi pienenä. Niinku mitä liian leikittiin aina kavereitten kanssa, rakennettiin, leikittiin sitä leikkiä, mikä mä näytin siinä lapsuuden lemppareissa kakkosessa. Siinä on niin paljon vapautta, sä voit rakentaa ihan mitä sä haluut. Muistan kaikista parasta oli se, kun sain Star Wars-Legoja, sain niinku ison Star Wars-aluksen. Ja mä rakensin sen, se oli niinku iso, oikeesti niinku ton kokoinen. Ja sit mä johonkin pistin se johonkin hyllyyn. Sieltä se sit niinku pikkuhiljaa hajosi vuosien aikana. Ja lopulta meni sinne Lego-arkkuun. Meillä on semmonen iso louta täynnä Legoja sillä ihan niinku tosi monesta seteistä niitä Legoja. No on kyllä mun mielestä ehkä niinku paras lelu lapsille, Legot. Ainakin poikalapsille. Niinku kaikki tyttölapset ei pakolle niin paljon kiinnosta, kun ne haluu nukkeja ja parpeja ja tämmösiä, mut niinku kolmas lapsuuden lemppari on paukkuserpentiini. Nyt siellä on kaikki tarkat silleen, että paukkuserpentiini, se on 18-vuotiaille sekin tyhmä ja tuhma lapsi. Luultavasti kukaan ei tolleen, koska ihan kaikki on pienenä niinku paukkuserpentiiniä paukutellut. Siinä lukee ja mulle sanottiin monta kertaa, että älä ammu muita päin. Mut välillä se kuitenkin meni siihen, että me sodittiin niillä kavereitten kanssa. Kerran mä tein silleen, mä koputin mun kaveri oveen. Sitten kun se tuli avaa oven, niin mä suoraan posautin siitä sen niinku naamalle. Tai niinku sitä päin. Mä muistin naamalle vetänyt, mut siihen vedin kuitenkin sen niinku tohon noin. Ja sit niinku, no siitä kyllä vanhemmat ei ollut hirveen iloisia. Mut joo, paukkuserpenttiini vappuna saa aina. Neljäs lapsuuden lemppari on tämmönen puhelinpieno. Kaikki ei pakolla muista tätä, varsinkaan jos te ette ole syntynyt 2000 vuoden alusta, niin teillä on luultavasti, teidän eka puhelin on ollut joku niinku halpa älypuhelin. Mutta silloin niinku kaikki eka puhelin oli semmoinen vanha Nokia tai joku semmoinen. Niinku. Siellä oli semmoinen valikko kuin Extrat, ja siellä oli yleensä tämä, niinku, oliko se joku koskettimet tai puhelinpieno. Mutta joka tapauksessa siihen pystyi niinku pimputtaa jonkun biisin ja laittaa soittoääneksi. Mä en osannut pimputtaa siihen yhtään mitään, että yleensä mä vaan niinku rämppäsin sitä niinku silleen, ja sitten se tuli joku niinku random niinku piipitysääni. Ja sitten jotkut ketkä oli nähnyt enemmän vaivaa siihen, niillä oli joku MacGyver tai niinku joku niinku tämmönen tunnari siellä niinku soittoäänellä. Niin se oli sairaan cool, kun voi niinku semmosella vanhalla niinku kämmäisellä puhelimella pystyi oman soittoäänen tekemään, niin se oli jotenkin cool. Puhelinpieno. Smash like, jos muistatte puhelinpienon, jos tiedätte, mistä puhun. Viides lapsuuden lemppari on Soul Calibur 2, videopeli. Soul Calibur on tämmönen niinku tappelupeli, vähän niinku Mortal Kombat tai Tekken, jos olette niitä pelannut. Mutta joka tapauksessa mun kummitädillä oli tämmönen Xbox, mihin on ladattu paljon pelejä sisään. Siellä oli niinku tosi paljon pelejä, ja yksi niistä oli Soul Calibur. Jota sitten pelattiin siskojen kanssa ja sen kummitädin kanssa, hän niinku tosi niinku järjettömiä määriä. Hakattiin vaan sitä. Vieläkin muistan jokaisen ukkelin siitä ja niinku jokaisen iskun, mitä mä silloin opettelin. Jokaisen osaan vieläkin. Niinku, se on mun mielestä paras tappelupeli, Soul Calibur 2.
Mut valitettavasti mun pitää lopettaa tää joulukalenterijakso tähän ja tää lapsuuden lempparijakso tähän. Jos piditte, smash like ja tilatkaa ihmeessä, niin sitten näette mun kaikki joulukalenterijaksot. Ne tulee ole very epic, very spicy. Mut joo, ei mitään, me nähdään huomenna uuden videon parissa. Moikka!